sanoin, että nyt vaikka Tervi aloitan sitä siitä. Ja sitten sen jälkeen se on Tervi, niin Antti, teiltä tuon suoraan lanteeseen, kun se sekoittaa niin, ja mä oon pyytänyt niitä kyllä, että mä saan sivuutella, mutta varmaan on väriä ihmisiä väärillä, niin mikä niin sivuja on. Ole hyvä tehdä aloittaa sitä vaan. Mukavaa aamupäivää teille kaikille. Mä oon Peltokorven Terhi, keskustan kansanedustaja, kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen täällä Helsingissä. Mä oon koulutukselta niin sairaanhoitaja ja kätilö ja sitten mulla on semmoinen iso perhe ja gradua vaille valmis opettaja on myös sitten vielä sitten koulutukseen lisätään sen. No mä nostasin nyt yhdeksi tärkeäksi asiaksi, jota itse olen ollut eduskunnassa niin hyväksymässä, niin yhdenvertaisuuslain hyväksymisen ja se on mun mielestä todella tärkeä asia. Sitten toisena se, että me eduskunnassa saatiin pikkusen nytkähtämään eteenpäin YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen ratifiointia, mutta siinä on vielä tehtävä. Ihan palataan, sen tulee tässä sitten, ole hyvä. Hyvää päivää, Haakalainen tuosta Haakurista. Mä olen Kari Mäkimattila, kaupungin valtuutettu täällä Helsingissä. 4 vuotta sitten olin hallitusneuvottelijana kristillisdemokraattisen puolueen puolesta tässä hyvinvointityöryhmässä. Siellä hallitusohjelmaa pyrin saamaan tiettyjä asioita, jotka liittyy YK:hon ja vammaisuuteen. Mulle henkilökohtaisesti kehitysvammaisuus on äärimmäisen tuttua. Tyttäreni on vaikeasti kehitysvammainen ja olen toiminut hänen omaishoitajana. Itse asiassa se on syy, minkä takia olen lähtenyt politiikkaan mukaan näitä asioita hoitamaan. Ja tosiaan koulutukseltani lääkärillä olen saanut monen puolin pöytää sitten näitä asioita ja todella näihin täytyy puuttua. Tämä on se, mitä sä oot saanut aikaiseksi. Mitä olen saanut aikaiseksi, niin esimerkiksi mä kuulun Helsingin kaupungissa tarkastuslautakunnan, niin siellä me ollaan tarkastettu, että onko käyty esimerkiksi omaishoitajien vapaat, onko avustajien määrä niin kuin lakisääteisesti menee. Ja sieltä on löytynyt puutteita. Mitä olen saanut aikaiseksi? Hienoa, kiitos. Sitten mikrofoni on seuraavalle, kuka saa. Okei, Johanna, ole hyvä. Hyvää päivää kaikki. Mun nimi on Johanna Karimäki. Mä olen vihreiden edustaja. Itse asiassa kansanedustaja tuosta naapuripiiristä Uudeltamaalta. Ja mä olen mukana eduskunnan vammaisasioiden yhteistyöryhmässä. Ja viime vuodesta lähtien olen saanut vetää tätä ryhmää. Me olemme ajaneet siellä vammaisten ihmisoikeuden parantamista ja palveluja. Esteettömyydestä olemme olleet huolissamme, ettei niitä heikennetä. Mutta esteettömyysnormeja on tehnyt kirjallisia kysymyksiä, kuin myös vammaisten kouluttautumiseen liittyen. Sorallakin on todella haitallinen ja se pitää kumota. Mutta mitä tämän kauden on esimerkiksi saatu, niin Savio mainitsi yhdenvertaisuuslain, joka mun mielestä on kyllä vähän termiotteeksi puutteellinen vammaisten työelämäoikeuksien suhteen. Mutta viittomakielilaki on myös yksi hyvä saavutus. Ja totta kai se, että YK:n vammaisten oikeuksien sopimus saatiin tämä lainsäädäntö ratifioitiin, mutta vielä täytyy saada ihmisoikeuksia kunnioittava itsemääräämislaki, jotta saadaan ihan finaali tämän kanssa. Kiitos. Joo, hei kaikille. Mä oon Veronika Honkasalo, Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu ja valtuustoryhmän puheenjohtaja nyt kansanedustajan ehdokkaana. Miten ollaan saanut aikaiseksi? Me ollaan luotu valtavaa painetta muihin ryhmiin, että Helsingissä julkiset palvelut pitää säilyttää ja niitä pitää parantaa. Ja Helsingissä itse asiassa on paljon sellaista kehitystä, joka on tosi huolestuttavaa, esimerkiksi vammaisryhmien kuljetuspalvelut. Ja näitä me ollaan pidetty jatkuvasti agendalla. Mä näen, että hyvinvointivaltion puolustaminen ja sen vaatiminen, että me rakennetaan aikaisempaa parempi hyvinvointivaltio, niin se koskee ihan kaikkia ihmisryhmiä, mutta nyt valitettavasti on käymässä niin, että varsinkin erityisryhmien oikeuksia syrjitään siis Helsingissä aika pahasti, ja tälle on tultava loppu. Hyvä. Niina Suomalainen Palohiehdestä, olen 49-vuotias valtiotieteiden maisteri ja olen ollut, minun urani on kansainvälisesti
järjestö. Olen ollut YK:ssa ja etujärjestössä vuosia ja juuri tulin Sarajevosta kuukausi sitten. Mitä olen tehnyt 4 vuoden aikana? Ennen kuin lähdin Sarajevoon, niin olin mukana olin kaupunginvaltuutettu ja olin mukana kiinteistölautakunnassa. Ja siellä olin mukana päättämässä ylipäänsä asuntojen rakentamisesta eri puolille Helsinkiä ja siitä, että minkälaisia vaatimuksia tulee olla asunnon rakentamiselle. Mitä olen saanut aikaan sitten Sarajevossa? Sarajevossa olen ollut mukana rakentamassa demokratiaa ja tasa-arvoista yhteiskuntaa. Erityisesti naisten oikeudet ovat olleet, missä olen vaikuttanut paljon. Kiitos. Ja sitten otetaan tänne päähän, että kuka sitä aloittaa. Olen siihen, että kehitysvammaisille ei ole yksilöllisiä asioita.
ollenkaan riittävästi laatuun vaikuttaa ja neuvojen ihmisoikeuksien tasolla silloin kehityspäätöksen tehtiin Helsingin sosiaalitoimiston sijoituspäätös. Ja ihmisoikeudet edellyttää, että ihminen voi tehdä päätökset itse tämän sijoitettiin makeilla. Niinpä me etsittiin keinoin rakennettiin kolmansektorin hankkeena asumispalvelutalo tuonne Helsingin Lähetyöväntaan ja sinne muutti 20-20 esteettömiä keinoinpaikkauksia oli sen vuodessa Atlettina monenkuntalta. Eli tämä asuhanke, mikä Helsingissä on menossa, rakennetaan yksilöllisiä asumisen paikkoja 700. Niin kuin isona kärkeä on tehty, mutta tämä on semmoinen muutunut. Tästä me päästään erinomaisesti, kun aiheeseen paljon tiedätte, kuka tässä heitä höyryy. Lähdetään tästä esteettömyydestä liikkeelle. Tavattoman tärkeä asia paitsi vammaisille, mutta myös meidän tulevalle vanhusväestölle. Meitä on paljon seuraavina vuosina. Pitääkö kaikkien asuntojen, uusien asuntojen oma esteettömyyden sillä tavalla, että ne maksaa 36 euroa enemmän? Mitä se ollaan? Sanotaan yhden. Minun mielestäni pitäisi olla esteettömiä asuntoja ympäri kaupunkia ja kaikissa asuntoprojekteissa, mutta minun mielestäni ei tarvitse kaikkien asuntojen olla. Miksi kokoomus invalidikoneliittonsa koneen perusteella käy ilmi tämän saman asian? Sen takia, että se on ihan hyvä tavoite, mutta minusta ja meidän mielestämme asuntorakentamista, kun tiedetään tällä hetkellä, se maksaa valtavasti. Ja esimerkiksi pääkaupunkiseudulla asuntorakentaminen on suuri ongelma, koska ihmisillä ei ole varaa tulla pääkaupunkiseudulla. On erilaisia asioita, mitkä nostavat asuntojen hintaa. Yksi on autopaikkavaatimus, sitten on tämä väestösuojavaatimus ja sitten on tämä esteettömyysvaatimus. Se on paljon pieniä asuntoja, mitä me tarvitaan Helsingissä, vaikkapa opiskelijoille. Ja silloin tavallaan ne, aika usein ne siihen pienessä neliöissä nopeasti menee siinä ne esteettömyyden vaatimukset vielä heti paljon sitä neliöistä vaatimuksista. Mutta mun mielestä tämä on siinä mielessä ongelma, koska me kuitenkin voidaan tehdä pienentää vaatimusta niin, että eri tavoissa tulee olla tietty prosenttimäärä kuitenkin eri puolilla kaupunkia. Silloin se myös saadaan niin kyllä hyvin, että ihmisille on mahdollista valita myöskin esteettömiä asioita. Mennäänkö nyt siitä tällä kertaa, että tällä kaikilta johtuen, että on vain yksi mikrofoni, niin on hankalaa heittää sitä. Sano. Ehdottomasti pitää olla esteetöntä. Meillä on ihan tänään oli Helsingin Sanomissa niin vanhuspolitiikan näkökulmasta, että meillä on 1,65 vuotta täyttänyttä vuonna 30. Meillä on 1/3 nyt rakennuskansasta sitä määrää esteettömyyttä, mitä pitäisi olla. Eli ilman muuta, kun esteetön uudisrakentaminen ei ole kallista, niin sitä ei saa määräyksistä yhtään lieventää, jos se haetaan jonkun opiskelija-asunnolle poikkeus, ylikerros, voi olla jollain muulla lailla niin kuin kontekstoitu kuin esteettömyyden näkökulmasta, ehkä mahdollista, mutta se pitää olla tiukkojen perusteltujen poikkeuslupien. Ja sitten myöskin, vanhassa rakennuskannassa esteettömät ratkaistuna on ihan paljon kalliimpia, ihan valtavasti kalliimpia. Eihän toi ole kallista, jos on 30-60 euroa neliö. Ja on itse tosi tärkeää rakennusprojektissa. Ja sitten mä usein sanon, että vammaisuus on se pysyvä olotila, mutta terveys ei ole sitä koskaan. Me tästä lähdetään, niin mä voin varmaan tuoda tuosta alas. Annetaan sinulle Liina kommentti, saatte lauta vastaan, koska kokoomus selkeästi on tässä meillä on kyllä ihan selkeät standardit olemassa siitä, että miten se esteettömyys toteutuu, että
että sitä muunneltaisiin tälleen tarpeen mukaan. Minusta on jännää se, että kokoomus kyllä vaatii, että joka asiassa asumista pitää olla autopaikka, mutta tämä esteettömyys asia on sitten semmoinen, että se ei, niin kuin, sitä ei vaadita. Mielestäni tämä on ihan perustavanlaatuinen ihmisoikeuskysymys ja totta kai. Sitten Johanna. Kyllä pitää kaiken uudistusrakentamisen olla esteettömyyttä. Meillä on valtava pula esteettömistä asunnoista ja vanheneva väestö, joka kotona asumistakin pitää tukea mahdollisimman pitkään. Ja itse asiassa esteettömyys ei tule kalliiksi, kun se ottaa hyvissä jo huomioon jo suunnittelussa ja kaikki rakentaminen on esteettömyyttä. Tässä on ympäristöministeriön tuore selvitys, joka vahvistaa tämän. Mutta ongelma on kyllä se, että näitä nykyisiä esteettömyysmääräyksiä ei noudata, että pikemminkin oikeastaan pitäisi sanktioida se, että ne jätetään noudattamatta. Eli siitä lisätään vettä myllyyn, olisi hyvä, että pitäisikö sanktioida sitä, että todella myöskin rakenneta, vaikka rakennusteollisuus tällä hetkellä tietysti vastustaa sitä, että ei pitäisi sanktioida. Sanktio on aina sellainen äärimmäinen työkalu ja se on todella kurja, jos siihen mennään. Että mä lähtisin kyllä vielä kokeilemaan, että saataisiin sellainen trendi ja sitten kun kilpailutettaisiin, niin se olisi siinä näitä rakennusliikkeitä, niin se olisi yhtenä sitten, että esteettömyys tai mahdollisimman helposti esteettömäksi tehtävä, jos puhutaan sitten muista rakennuksista. Mä olen itse ollut tekemässä tässä tuoneiden 4 vuoden aikana, vaikka muistin mieleen, että kaikkea tämä on tehnyt, niin meidän tuolla vammaispoliittista ohjelmaa ja meillä tosiaan lukee täällä, että vammaisille ihmisille on oltava tarjolla riittävästi esteettömiä toimintoja ja asuntoja. Mutta se, että ensisijassa täytyisi tukea normaalista asuntokannassa olevia, ettei tulisi tämmöisiä keppejä ja esimerkiksi erityisiä taloja sitten. Mutta sanktioinnista, niin toivon, että sinne ei tarvitsisi mennä, mutta se on äärimmäinen keino, johon sitten mennään. Joo, mutta teidän pitääkö, mä aion rajoittaa teille, mä innoittavan sinne tätä, että ei lueta niin kauan niitä tavoitteita, kun mäkin olen ollut niin kauan näillä markkinoilla mukana, että mä oon lukenut niin kauan paljon tavoitteita, mä oon kauan kyllästynyt niitä, mä luulen, että yleisön vaatavan ihmisiä, jotka on myöskin tavoitteita tavoitteita, niin sen takia ollaan konkreettisessa esteettömiä asuntoja ja vielä sanktioiden kerran. Kelpaisiko teille? No keskustan linja on asiassa ihan selkeä. Meidän vammaispoliittisessa ohjelmassa luki, että esteettömyysmääräyksestä ei pidä tinkiä, lainsäädäntöä ei pidä löysätä tältä osin. Pikemminkin me vaaditaan sitä, että esteettömyys pitää ymmärtää nykyistä laajemmin ja sitä pitää lisätä ja se tulee pitkällä aikavälillä edullisemmaksi. Sanktioista ei meidän ohjelma sano mitään, mutta mä sanoisin niin, että me ei tarvita sanktioita, jos kuntien rakennusvalvonta toimii, niin kuin sen pitäisi toimia. Ei myönnetä lupia sellaisille suunnitelmille ja rakennuksille, jotka eivät tällä määräyksessä. Joo, sitten Juha. Mun ajattelu lähtee siitä, että pitää luoda kaikille yhdenlaiset mahdollisuudet yhteiskunnassa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että on pakko olla, että ehdottomasti pitää olla tämmöiset esteettömyysvaatimukset. Ja niitä pitää huoli siitä, että niitä myös toteutetaan. Ja vaikka se niin voisi maksaa vähän enemmän, niin mun mielestä yhtäläiset mahdollisuudet kaikille tarkoittaa myös nimenomaan sitä, että erityisryhmille luodaan mahdollisuudet myös sillä tavalla, että se maksaa enemmän. Sitten me voidaan vähentää normia sillä, että esimerkiksi näitä väestösuojia tai parkkipaikkojen suhteen tai ne, jotka voidaan sähköä rahaa, mutta sitä ei vielä lähteä purkamaan tällä sillä, että vähennetään yhtäläisiä mahdollisuuksia. Mutta toinen pointti on vielä se, että kun me pyritään kuitenkin siihen jatkuvasti, että ikäihmiset asuvat kauemmin kotona, niin silloin olisi jotenkin tämmöisen politiikan ja ajattelun vastasta, mikäli me ei rakennettaisi niin, että niistä tavoista myös pystyy asumaan pidempään. Miksi me tälläkin eriarvoisilla ihmisillä, me ollaan kaikki samat arvoisia, olisimme lapsia, vanhuksia, invalideja, nuoria, mitä tahansa. Opiskelijoissa on vammaisia, jotka tarvitsevat erityisjuttuja. Miksi me ei voida innovatiivisesti kilpailuttaa rakennetta ilmoja ja siitä tulisi meille normaalia, että ne asunnot olisi normaalia. Ei mitään erikoista. Toisin se, että mä teen toisena työnä on tehnyt lähes 30 000 sairaankuljetustehtäviä ja ambulanssissa, niin siellä myös mennään hakemaan asiakasta kotoa, joka on sairastunut.
vammaisten asuntoja. Niin siinä voi olla kaikkien ihmisten asuntoja ja niin kuin siellä on sekä lapsipereitä ja vanhuksia ja nuoria työssä käyviä kaikkia. Jos meidän hissipolitiikka maksaa kauheasti, niin miksi me ei tehdä tänne tuommoista liukuportaisia, mistä nappia painamalla, kun saatiin kolme porrasta, niin pääsee pyöräkoululla lastenrattaille ja kaikille. Eikä tasa-arvo kaikille. Sitten kiitos. Sitten saa.
se vammaiset ei työllisty, myöskään koulutetut vammaiset ei työllisty, se torppaa siihen, vaikka olisi päästy sodallakin ja muun läpi valmistuttu niin oppilaitoksista, niin ei työllisty. Silloin asenteet on eri edelleen. Me ollaan niin hirveän vierastavia ihmisiä, me ollaan niin konservatiivisia ja pelottavia. Sen takia me tässäkin ollaan porukalla, että näitä asenteita muutettaisiin. Mutta sitten on toimenpiteitä, joita voi tehdä. Et meillähän on mukautettu työelämä joihin instrumentteja. Meillä on työhön valmennusta esimerkiksi kehitysvammaisten osalta. Koulutus kehitysvammaisten osalta 3000 tyyppistä. Miten pitäisi saada lisää vai mitä pitäisi tehdä? Siinä on kaksi tämmöistä sektoria. Siinä on julkinen sektori ja sitten yrityksissä, joissa syntyy työpaikkoja. Yrityksissä tämä tiedon jakaminen on tosi tärkeää. Mutta sitten on häpeä, että meidän isot yliopistot tai isot keskussairaalat tai Helsingin kaupunki ei osa työkykyisiä työllistä. Ja siihen täytyy olla ihan velvoitteita. Kuulin juuri mielenterveyskuntoutujien paneelissa, kun olin viime viikolla, kuulemma viikolla. Ja Italiassa on laki, että myös yritysten täytyy joka 16, ja siinä ei ihan pieniä yrityksiä velvoiteta, mutta joka 16 työntekijä täytyy olla nimenomaan osatyökykyinen. Ja siihen on sanktioita. Et se on jotenkin mulle ihan yllätys, että olisi mahdollista myöskin yrityselämään, mutta me lähdetään edelleen tämän, mukautettu työelämä apuvälineitä, semmoista agenttityötä, jolla me niinku räätälöidään. Tässä on itse kukin varmaan käynyt kouluttamassa yrittäjiä, minä olen ainakin vaikka käynyt. Niin monilla toimenpiteillä, mutta sitten myös on koulutuksen esteet täytyy poistaa. Mukautettu työelämä, tämä on se juttu. Sanktioita tähänkin asiaan. Mehän ollaan tänään tosi kiukkuksia, että... Tämä oli heikko, tämä ei ollut mikään, ei ole mitään suunnitelmaa siitä. No joo, vaan siis kovaa tasa-arvon puolesta puhuja ja kannatan siis myöntämisiä sanktioita, mitä tulee niin kuin eri ihmisryhmien tasa-arvoa myös esimerkiksi kiintiöihin ja näin. Että kyllä mun mielestä tasa-arvo ei, me nähdään, se ei luonnostaan etene eikä se niin kuin kannustamalla välttämättä etene ja silloin me tarvitaan sanktioita, se on ihan selvää. Nyt tässä on tullut mua ennen muja puheenvuoroja, mä nostasin esille nämä itsensä työllistäjiä, joiden asema on tosi haurassa yhteiskunnassa. Mutta varmasti vammaisryhmässä on paljon sellaisia, jotka haluaisi oikeasti ryhtyä yrittäjäksi tai pienyrittäjäksi tai työllistää itsensä. Mutta meidän pitää silloin huolehtia siitä, että meidän perustulo, eli perusturva on tarpeeksi korkea ja luoda tämmöinen perustulomalli. Tällä hetkellä monet vammaiset elää niin kuin aivan köyhyyden rajan alapuolella ja on siinä niin kuin loppuelämässä. Ja tämä on todella iso ongelma ja Suomi on saanut myös huomautuksia siitä, että perusturvan taso on aivan liian alhainen. Eli luodaan perustulomalli, joka on tarpeeksi korkea, joka myös kannustaa töihin. Ja samaan aikaan sitten satsataan koulutukseen. Ihan samaa mieltä tässä Helsingin kaupungin näitä velvoitteita ilman muuta. Johannalle kelpaisi varmaan perustulla. Ensinnäkin Johannalla tuota, niin kannatatko oikein? Tässä pystyy se, että jos teistä on sitä mieltä, että meidän pitäisi joku tukinen perustulojärjestelmä järjestää, jotta sillä tavalla voitaisiin tarkoititko vammaisille perustuloa vai universaalia kaikille? Vammaisia nuoria. Ja kun osa yrittäjistä näin menikin, niin he olivat todella vaikuttavia.
ATK-suunnittelussa, että meillä jokaisella on, on vanhuuksia ja osaamista, ja varsinkin kunnan ja valtion puolesta näyttää esimerkkejä ja palkata enemmän vammaisia nuoria osatyökykyisiä töihin. Miten vielä haluaisin nostaa tämän kehitysvammaista? Kaikki on hyvää ja tullut, että tästä keksitään pahaa.
Tämä kuullaan nyt seuraavaksi. Me ollaan kaikilla ihmisiä, onkin ne vammaisia tai niin sanotusti fyysisesti terveitä. Työ on ihmisille kuitenkin. Työ on muutakin ihmisille kuin vaan se ansainta keino. Eli työ täytyisi olla myös niin oikeus meillä. Meillä on hyvässä työttömyyttä, oli vammaisia tai ei. Meidän täytyy saada ihmiset työhön. Työelämän, mutta se on myös hyödyllistä silloin siellä työnantajalle vaikka pituudellisella puolella.
yksityisellä puolella mä näen, että tämä tieto on se ihan tärkein. Koska moni yksityissektorin yritys voisi varmasti mielellään palkkaisin, mutta ei oikein tiedä, että miten se sitten menee ja mitä voi tehdä. Tieto on kyllä. Ihan tutkimustenkin mukaan niin satsaaminen osatyökykyisten palkkaamisen työyhteisöön on työhyvinvoinnin lisäämistä koko työpaikalla. Ja sen takia myös taloudellinen panos tuottaa työhyvinvointia koko työpaikalla. Ja Johanna, nyt on pakko antaa sekä vielä teille. Mä kannatan sitä, että on nämä työpaikkojen mukautustyöt ja avustajat on riittävällä tasolla. Että tottahan se säästää yhteiskunnassa myös pahoinvoinnista ja kärsimyksestä, että meillä ihmiset pääsee töihin, mutta osallisia voivat hyvin. Miksi me emme tee sitten tätä, kun tämä on niin hyvä? 25 vuotta sanoi. Joo, kyllä. Se toimii silloin, koska meillä on paljon ihmisiä, jotka on omaishoitajia. He tarvitsevat joustoa työelämään ja he ovat osatyökykyisiä sen takia. Tämä palvelee kaikkia. Työpaikojen pitää saada joustoa, joustavia työaikoja. Silloin riittää työtä kaikille. Vielä tähän julkisen sektorin kasvattamiseen. Joo. Siis sehän ei tarkoita sitä, että jos me palkataan osatyökykyinen tai vammainen ihminen, niin hän tulee siihen päälle. Vaan se tarkoittaa sitä, että kun meillä eläköityy joku, niin siihen työpaikkaan ihan yhtä hyvin pitää valita. Minkälaista hätkyä, että saadaan vielä aikaa, mutta otetaan palveluista.
meillä on vammaisneuvosto tietysti subjektiivisia oikeuksia, joita niitäkään kunnat ei välttämättä noudata. Tämä on usein vammaisten ihmisten äitejä ja muuta, jotka tiedän, niin mäkin tiedän, että äiti usein ei perissä päin taistelee niitäkin oikeuksia puolesta, jotka on tiedä. Kun me ollaan epäilemättä seuraavalla hallituskaudella säästöjen edessä, niin nyt ollaan tosi myöhemmin, että täällä on puhuttu vielä vähän tuosta vammaisneuvostosta perussopimuksesta. Pitääkö turvata? Uskallatko puolueen puolesta luvata, että säästöt eivät kohdistu näin? Ja sitten, kellä sanoo, että minä olen kiinnostunut käteen, kun meillä on vähän aikaa. Pitääkö vai eikö pitää? Pitäisi turvata, eli ei saisi kohdistua säästöt. Ja olen nyt tätä vakavasti mieltä. Aikooko perussuomalaisen säästää? Ei säästetä, vaan pitää turvata ja mennä sen hyvinvointimaan. RKP. No onhan se niin, että ei Suomen talousongelmia hoideta sillä, että ruvetaan luopumaan vammaisten oikeuksista ja niiden toimeenpanosta. Mutta riski on oikeastaan se, että tämä on täysissä asioissa, kuten esimerkiksi tietopalvelus. Tämä on tällainen, missä helposti ruvetaan sitten niin kuin säästämään ja heikentämään. Koska se ei ole niin dramaattinen, miten välttämättä näin mediassa. Ja se on sitten tarkkaan juuri tällaisen asioiden suhteen, että oikeudet toteutuvat. Mä oon näissä vaalikeskusteluissa niin todella monesti sanoisin sen, että nyt on korostunut talous ja turvallisuus. Mä pidän ihan hirvittävän tärkeänä, että seuraava 4 vuoden aikana pidetään sosiaalista oikeudenmukaisuutta esillä. Muuten meillä on tosi iso vaara, että toistetaan 90-luvun laman virheen. Ja se on niin kuin se tärkein viesti, mitä mä toivon, että tuleva eduskunta kantaa. Ja sitten tässä niin mä tuon esille sen myös, että mun mielestä ja meidän puolueen mielestä on vammaispalveluissa niin kilpailuttamiskysymykset on taas katsottava uusiksi. Esimerkiksi asumispalveluissa niin meidän pitää päästä pois näistä kilpailuttamiskierteistä. Laki sallii jo nykyään toisenlaisessa menettelyssä. Tästä voitte olla varmoja, että ainakin vammaisjärjestöjen edustajat, jos me meillä on ollut aikaa, niin mä olin varautunut teitä testaamaan siitä, että koska meillä on kilpailuttamiskysymykset, seuraava hallitus tulee tekemään merkittäviä linjauksia niin, että mitä se pitää tehdä, mutta jos nämä palvelut ennen saataisiin säilytettyä, mitä mieltä te olette? Joo, kristillisdemokraateilla tämä on aivan yksiselitteinen. Kaikki vammaiset ovat vammaisista vähemmistö. Siis se on aivan selvä, että sieltä ne palvelut, mitä he tarvitsevat, elääkseensä, oikeus elää. Ei nyt tarvitse olla hyvää elämää, vaan se, että on oikeus elää. Sitähän me kaikki tarvitaan, sitä taistellaan. Että okay. Saadaan ne palvelut. Ei kerta kaikkiaan niistä etiin. Vammaisten henkilöiden palvelujen turvaaminen on tärkeä ihmisoikeuskysymys. Ja kun sosiaali- ja terveyspalveluudistusta tehdään, niin pitää katsoa tarkkaan, että miten tämä toteutuu vammaisten henkilön kannalta. Saatavan arjessansa, työssään, elämässään tarvitsevat elintärkeät palvelut. Ja totta olen samaa mieltä siinä, että kun hankintalaki uudistetaan, niin herkän vammaispalvelut pitää sulkea kilpailutuksen ulkopuolelle. On erittäin hyviä järjestöjä, kolmatta sektoria, jotka tuottavat ihmisläheisiä hyviä palveluja. Ja niin pitää jatkossakin olla. Ehdottomasti pitää palvelut turvata. Se on aivan selvää, että me ollaan nähty Helsingin silloin, mihin tämä johtaa, että kun kuljetuspalveluista luovutaan, niin sitten ikään kuin nostattaa itse kustannuksia toisaalle, että se on aivan niin kuin kiilottimaista. Suuria argumentteja on. Ja kyllä meidän Suomen täytyy olla kaikille hyvä. Ja täällä puhuttiin positiivisesta diskriminaatiosta, erityisistä toimenpiteistä, että ihmiset voisivat olla yhdenvertaisia. Vammaiset ihmiset, henkilöt, myös vieläkin vammaiset, ovat syrjäytettyjä ihmisiä hyvin usein. Ja puhuin hankintalaista, vammaispalvelut, asumispalvelut, tämän tyyppiset niin kuin elämänkaaren mittaan tuotavat palvelut pitää saada kilpailutuksen ulkopuolelle kokonaan. Tämä on myös aika selkeä parannusehdotus. Ja sitten siellä on tämä, kun me haetaan näitä erilaisia, on harvinaisia sairauksia, kerroit, että sullakin on niin, että se kouluttaa sosiaalipuolen Kelan työntekijöitä. Että olisi ihana, kun olisi tämmöinen puhelinviesti, että vammaispalvelut, hei, miten voit auttaa tätä? Hei, ja sitten niin. Ehdottomasti meidän pitää Suomen yhteiskunnan pitää huolta kaikista ja taata yhdenvertaiset mahdollisuudet ja tasa-arvoiset mahdollisuudet kaikille. Ja näistä minusta ei pidä tinkiä. Kilpailulainsäädännöstä minusta pitäisi lisätä.
tätä vaan hinnalla paljon saadaan. Nyt otetaan vielä ihan muutama minuutin aikaa, niin tämä YK on vammaisen ihmisen osuvan teissä. Miten hyvä ihme tässä meni tällä lailla tässä hallituskaudella? Niin kuin niin monen muun asian, että se hienosta, että riittävästi päätettiin eduskunnassa, mutta meiltä puhuttu se iso määräkin oikeus sieltä lakin alta. Mä olin jutellut ministeriöön perjantaina ja kysyin, että mitkä mahdollisuudet meillä on, mitä ensi marraskuun mennessä saada eduskunnasta ulos. Ja se on tosiaan se, että hankuntarvoksen mukaan täysin levällään. Siitä on suuria näkemäeroja oikeusministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön välillä. Miten tämä nyt hoidetaan? Miten me ratkaisemme se kysymys meidän vammaisten ja vanhusten ja kaikkien, joita itsemäärällisesti koskee? Mitä sitä pitäisi tehdä, että saataisiin? Koska siitä on sitä ratkaisua. No siis mun mielestä ei ole niin kuin suuri merkitys, onko se nyt tämän ensi kuukauden, no vaihtan on ensi viikolla, joten tämä hallitus on välttämättä ehdossa saamaan tämä eduskunta todella mahdollista. Ja ongelmahan tässä on ollut se, että kun Suomi ratifioi jotain, niin silloin me halutaan, että meillä ensin on ne lait voimassa, jotta voidaan ratifioida. Moni muu maa ratifioi ja rupeaa myöhemmin katsomaan, onko ne lait voimassa. Meillä on hirveän tikku tarkoja tästä, mikä on hyvä. Ja sen takia pitää heti voida katsomaan näitä eri lakeja, mitkä liittyy tähän. Itsemääräämisoikeuslaki, jota on valmisteltu, kun Iisakin kirkkoa ja myös jo edellisen hallituskauden aikana. Mitä sitä pitää tehdä? Tästä on kysymys. Siitä se on kiinnostava ratifioitu. Joo. Anna seuraava. Mutta minusta pitää kyllä aika nopeasti. Ei se ole mikään ihmeellinen. Pitää saada se nopeasti sinne valmistua etenemään. Jos se on ongelmakohtia, niin kyllä minä löytää ratkaisu. En mä ymmärrä, mitä itse voi olla maailman suurempi ongelma. Okay. Joo, siellä on siis myös tämmöinen historiallinen tausta, joka tuonne kehitysvammaisen omastaan. Siinä on tämä kehitysvammalaissa. Kehitysvammalaki tuli suurena parannuksena kehitysvammaisten ihmisoikeuksia aikaisemmin 70-luvun alussa sosiaalisen Kirkko Työläjärven ja keskustapuolueellisen pääministerin Martti Miettisen niin kuin panostuksella. Tämä täytyy sanoa, koska Kirkko Työläjärvi itse pyysi tästä muistuttaa, että ainoana naisministerinä sai tämän läpi. Siinä on ihmisoikeudet kauhealla tasolla. Ja siellä on tämä pykälä, joka mahdollistaa oman tahdonvastaisen hoidon. Ja tämä on semmoinen, joka on jäänyt sinne roikkumaan. Siellä on myös omaisia ja omaisjärjestöjä, jotka loppaavat pelkäämään, kun kehitysvammaiset jäävät heitteille. Kun itsemääräämislaki tulee, joka on tarpeellinen, niin sitten täytyy lähteä kouluttamaan henkilöstöä. Se ei tarkoita muistisairaalta kehitysvammaisen heitteille jättöä. Tästäkin meillä on varmasti kokemusta. Et siellä on tämmöisiä syitä siihen. Et meillä on ollut erityisiä vahvuuksia lainsäädännössä, jotka on nyt ollut tiensä päin. Mutta se on esimerkiksi vanhojen ihmisten kohdalla sitä, että voiko ovet lukita vai eikö voi olla vanhoja. Kyllä tämä on sellainen teema, joka on tullut tuolla valkentilla tosi paljon esille, että vanhoilta itseltään ei pystytä mielipidettä siitä, että mitä on heille se sopivin asumismuoto. Ja tämä tulee myös vammaisryhmien kohdalla esille, että 80% on tuoreisuudet, joka kokee, että nimenomaan asumispalveluista kukaan ei kysy heiltä, niin se mietii, että millä tavalla he haluavat asua. Lainsäädännön ongelmana on esimerkiksi yhdenvertaisuuden lainsäädäntö, jota on seurannut oman työni puolesta läheltä, niin on se, että meillä on hieno lainsäädäntö, mutta sitten ei mietitä sitä, että miten se tunnetaan kentällä, miten se jalkautetaan. Ja se edellyttää sitä, että me oikeasti rohkeasti myös resurssoidaan. Eli se ei riitä, että me tehdään niin kuin ratifioidaan, niin me ollenkaan panosteta sitten siihen, että vaatii resurssointia. Johanna, miksi te ette saaneet sitä itsemääräämisoikeutta? Tämä on perustuslakivaliokunnasta. Mutta miten tämä ratkaistaan? Jos tämä aiotaan tällä eduskunnan päätöksellä hoitaa, niin se pitää olla maataskuussa eduskunnassa ulos. Niin, perustuslakivaliokunnan linjauksia on syytä kunnioittaa ja hyvin perustuslakivaliokunta on lausunut, että oli Sara Ehtäinen kuvaili tätä lähtötilannetta, mutta YK on oikeuksien sopimus on saatava ratifioitua ja siihen liittyy se, että ihmisoikeuksia on kunnioitettava tässä itsemääräämislaissa. Ketään ei saa sitoa, ei lääkkeitä, ei siteen, että ei tällaisia asioita saa tehdä, jotka se tulisi halvemmaksi. Ja siihen täytyy sitten vaikka sijoittaa siihen hoitoon enemmän rahaa, mutta tämä on ihan oleellinen kysymys. Oikeuksista ja perustuslaista, niin kyllähän se täytyy ottaa ihan ensimmäiseksi välittömästi pöydälle ja hoitaa se asia. Tämä on ihan tämmöisiä käsittämättä työkkäitä, sitä ei ole tehty. Eli sillä tavalla se ratkaistaan, että se ratkaistaan. Se otetaan
vahvistu huomioissa tälläkin hetkellä, sehän on ihan selvä, ja se ei odota sitä, että onko hallitus uusi olemassa vai ei. Ja monen muunkin lain osalta, sote-lainkin osalta ministerit tekevät laskelmia valmistelua. Se on ihan selvä, että itsemääräämisoikeuslainsäädännön uudistus pitää toteuttaa niin, että se täyttää perustuslain vaatimukset. Millään muulla tavalla me emme voi siinä edetä, eli sinne lakipykälät pitää kirjoittaa sellaisiksi, että kun se tulee uudelleen edustuksen, vaan perustuslakivaliokunta tekee sitä harkintaa, ja siellä ei myöskään ole nyt niin kiire kuin mikä siellä oli loppuvaalikaudessa, jolloin se kaatui myös osittain siihen, että siellä oli valtava työmäärä. Se kaatui aika perustavalla eri näkemyksiin sillä, että ihmisoikeudet ja Suomi on näillä välillä vähän hankala yhtälö. Me ollaan nähty useita ihmisoikeuskysymyksiä, jotka on kaatunut. Ja tähän on niin kuin yleisestikin ottaen yksi syy, ja se on se, että ei ole ollut tarpeeksi suurta määrää progressiivisia ihmisoikeuskysymyksiä kansanedustajia vielä. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt kun ollaan välillä, kun ollaan tässä panelissa, niin ollaan sellaisia, jotka tiedän sitä asiaa eteenpäin. Että enemmän tällaisia tyyppejä on siellä, niin sitten tulee olla todennäköisesti myös yhdellä ja läpi, toivottavasti mä en ole 4 vuoden päästä tässä teidän, joka joutuu tulla